No moikka moi. No niin, sehän alkoi hienosti. Ehkä on parempi, että mä pidän tätä tässä näin. Niin. Ei vitsi, toi suoraan tulee toi. No niin. Ei, on vähän liian vielä aikas. Tulevaisuus. Ilmeisesti tulevaisuus. Tukka kasvaa. Ja parta kasvaa. Ja britke kasvaa ulos. Mutta ei se mitään. Tässä on vähän ollut sekavaa aikaa ja olen ollut katkolla ja hermot meni katkolla ja lähin katkolta, käytin katkolla. Ihan tyhmää henkilökunnan ajan viemistä. Ihan tyhmää oman pään käyttöä. Mutta nyt tämä viimeinen reissu, kun mä lähdin sieltä, mä lähdin tuttavani luokse rykimään kyseistä substanssia varmaan, minkä moni tietää. Mä en kehtaa sanoa sen nimeä ääneen, koska se on niin myrkkyä, että mä en halua, että kukaan vahingossakaan menee siihen koskemaan tai hommaamaan sitä käsiinsä. Elikkäs, olin ottanut niinku pommilla tätä ja sitten ensimmäiset vedot, mitkä sain laitettua. Hyi helvetti. Siis mulla on pakko sanoa nyt hyi helvetti, vaikka se oli sillä hetkellä se humahus se kaikki. Mutta kun mä oikeasti olin varma, että kun mä kaajun siihen, tai en kaatunut, vaan menin vessan lattialle ja nostin jalat kattoon, se ei auttanut enää. Katto pyöri, aivan tuskallinen olo. Mä kuvailen nyt tämän niin kuin tähän nauhalle, koska mä en pystynyt pitkään aikaan, kun mä menen huomenna takas katkolle, niin kuvaamaan, niin mä sit kattelen tämän, kun pääsen sieltä, että mä muistan, miten hirveätä se oli. Koska mulla ei enää ilmeisesti elimistö ei kestä, eikä ilmeisesti pääkään kestä. Todella olen ruoskinut itseä, koska ei se... Mä oon huomannut, että mulla ei auta se itselleni lässyttäminen ja se itselleni liian armollinen, että olisin itselle liian armollinen, niin sekään ei toimi. Mun mielestä se toimii parhaiten, että mä ruoskin itseäni niin paljon, että mä oon jopa semmosessa, yksi hoiteista sanoi, tai mun oma hoitaja, että mä oon apaattisen oloinen. Mutta mä sanoin hänelle, että se kuuluu myös tähän, että jos on isoja annoksia ottanut ja käyttänyt vähän useamman 100 mg, ei kerralla siis, vaan niin kuin yhdessä yössä, niin niitä tulee. Ja tulee todella paha olo ja nyt se alkaa laantumaan. Ja tosiaan pääsin vapaalle tänne kotia 9 yöksi äitin luo. Puhuttu tässä äitin kanssa ja aika lailla saatu asiat sillä lailla, että ollaan väleissä ja sain anteeksi häneltä ja oli niin ihana nähdä uolevia. Sen silmistä näki, miten onnellinen se oli. Mä olin ostanut sille ja tolle äitini kissalle semmoisen. Mä en muista nyt, siinä oli kissanminttua ja jotakin semmoista, jotakin intialaista, jotain köynnösjuttua, mikä houkuttaa. Se on joku vähän niin kuin kissanminttu, Mad Cat oli se nimi. Niin aivan innoissaan ja molemmat söi tai puri niitä ja leikki ja kilpaili ja juoksi ja temmelsi siinä ja nakkasin sitä sille ja se aina meni sinne. Mutta se ei vielä tuo sitä, mutta mä ajattelin koittaa opettaa sen tuomaan sen. Ja tätä mä tarvitsin. Mä tiesin, että mulla on osaston paitakin täällä alla vielä, mutta samahan se on huomista varten olla, kun huomenna mä menen sinne kuitenkin takaisin 3:00. Että silleen motivaatio on korkealla. Ja mä oon sanonut tän aina ennenkin, mutta nyt niin kuin ollaan semmoisessa pisteessä, että on joko tai valittava se tie. Ei voi, mä tiedän sen, että mä en molempia voi saada ja mä en haluakaan molempia, koska se olisi itsensä täydellistä kusettamista. Ja mieluummin mä yritän tämän korvaushoidon kautta jatkaa tämän
tieni loppuun. Eli tutkarit jätän pois aluksi. Ja ei toiko nostettiin 90, kun metadonipitoisuudet oli 0,11 ml jotain kohti. Ja joka paikassa lukee, että täällä on alle 0,15 ml annokset ovat niin kuin lähes, miten siinä luki, lähes mahdottomia viemään aineenhimoa ja vieroitusoireita pois. Eli mä en nyt tätä pistä sen piikkiin, vaan se tukee mua vähän, että nyt kun se nostettiin 100 mg, niin mulla ei ole aineenhimoa oikeasti niin paljon. Lähes ollenkaan. Se on mitätön ja lähinnä vaan mulla tulee niitä negatiivisia ajatuksia. Mä koitan niitä miettiä ja rankasta ja luupatan niitä päässä, että mä saisin sen perkeleen sieltä pois. Että mulla ei tarttis enää ikinä koskea siihen paskaan. Koska se on niin kaukana siitä, mistä mä tykkään. Se on vaan se adrenaliini ja se, mikä on se juttu ehkä, mikä koukuttaa. Ja jos mä oon helkatti tupakasta päässyt eroon nikotiinilaastarilla, niin eiköhän tommonen joku alfa-koira, alfa-dogi, joku paskamyrkky saada pois kans mielestä ihan samalla lailla, korvaamalla se vaikka saatana karkkipussilla tai sipsipussilla. Tai ihan millä tahansa muulla, mutta ei sillä. En sano ei ikinä enää, mutta sanon, että en halua enää. Ja en tarvitse. Mä tarvitse ihan jotain muuta, niin kuin, koska mun pää on vieläkin semmoisessa vähän jumittavassa tilassa. Mä oon hävennyt itseäni, mä oon hävennyt tota koko juttua, että niinku takas tonne, että onneksi lääkäri oli ymmärtäväinen. Se ehdotti Ouluun pakkohoitoa, mutta mä sanoin sitten, että mutta täällä on kuitenkin niinku tuttuja hoitajia, jotka on ymmärtää, jotka niinku jollain tavalla pystyy niinku keskustelemaan ja pystyy käymään lenkillä ja tälleen heidän kanssa ja kävelemässä ulkona. Mikä sen parempaa? Vasta käytiin tuosta tunti 20 kävelemässä, kun oli paha olo. Niin tota, tuli myönnän, että kyllä se sitä saa ihan hyvän olon, että ei sen tarvitse olla se kuntosali ehkä, kun mulle se ei se kuntosali sovi, niin ehkä se on se kävely sitten. Mutta tää on ollut raskasta ja on ollut myös raskasta, kun ei ole saanut tubettaa. Kiitos teille yli tuhannelle tilaajalle. Tämä on aivan häröä, ettei toi yli 1000 siellä. What the fuck? No, ei siitä se enempää. Arvostan. Mä laittasin käteeni yhteen, mutta kun ei ole toista kättä vapaana, kun pidätän puhelinta, niin näytän teille näin. Ja sille. Eiköhän tämä tästä. Mulla on ainakin niin kuin tosi kovat odotukset ja mä oon tehnyt liian isoja tavoitteita, liian pitkiä pitkälle ajalle tavoitteita, että sitkö pettyy niihin tavoitteisiin, kun niitä ei saavuta. Et ehkä vähän pienempillä tavoitteilla lähtisi koittamaan liikenteeseen nytten. Että. Onneksi ei vielä ollut mitään niinku pahempaa, että niinku psykoosin oireita oli ja todella pahoja sellaisia. Ja luin tuosta skitsofreeniasta tietoa, niin ne oireilut oli aika lähellä sitä, että mä en senkään uhalla, mä en halua skitsofreeniaa, koska meillä ei ole suvussa sitä, niin sitten että joku tommonen paska tutkari sen laukasis. Ei. Mä teen tän vielä sen, sanon nyt vielä itelleni, että sit kun mä katon tän, kun pääsen sieltä,
Ja jos mulla on vähäkään semmonen mieli, että mulla haluttais sitä paskaa, mä kuvaan uuden videon, kun mä pääsen katkolta 21. tai 22. joulukuuta. Ja mä kuvaan sitten uuden videon ja sanon, mitä mieltä mä olen sillä hetkellä siitä. Saa vähän semmoista vertauskuvaa itsellekin, että miten äkkiä mielipide ja miten äkkiä se tuleeko kaman himoa, miten äkkiä mieliala vaihtuu. Ja sen haluan sanoa, että mä oon joka kerta huomannut sen, että kun alussa sanottiin aina, että eihän tää helppo tietu olemaan, nää niinku klinikan hoitajat sanoi näin. Niin joka kerta mä tunnen sen vahvemmin, että miten vitun vaikea tietää on. Joka kerta sen tuntee vahvemmin, niin kuin, että miten, että se ei tule olemaan helppoa. Mutta tukiverkosto, ystävät, kaikki mitä siihen liittyy, niin ja toi hoito. Ja mä oon luvannut antaa 2 kertaa viikossa seulat, vaikka laajatkin, jos haluavat ottaa, jos epäilevät. Huomenna otetaan ihan varmasti laaja seula. Se oli mun oma pyyntö, että ihan varalta, että jos on löytyy joku stäässi. Itse asiassa löydettiin ihan pikkunen stäässi ja kaettiin se äitin kanssa yhdessä vessanpönttöön. Ja vetästiin vessanpönttöä ja laitettiin pussiroskiin, koska kävi mielessä silleen, että siitä olisi saanut jonkun litkupussi. Koska sehän on ainetta, mitä ei tarvitse paljon ottaa. Niin siitäkin tuli jo hyvä fiilis. Oikeasti. Että tämmöisiä juttuja sitä tarvitsee ihan tosissaan. Mä oon niin monesti käynyt näitä asioita läpi, että mä en jaksa enää edes kovin monta kertaa yrittää. Että se on niinku, mä sanoisin, että tää on viimeinen yritys niinku näiden päästä eroon näistä. Ja mä olin jo 3 vuotta lähes ilman täysin kokonaan noita tutkareita. Ja mä en huomannutkaan, että miten alkusyksystä, helkatti, nyt on joulu. Laihuin. 90 kiloa painoa ihanemmillaan. Nyt kun ollut tuolla, niin 96 oli kilo. Eikö paino? Ei kilo. Joo. Ja taas muutama aivosolu vähemmän siellä kamppailee ja pelaa. Mitä pelaa? Taistelee. Pelaa shakkia siellä. Koittaa saada minut tajuamaan. Tai sitten riippuvainen puoli koittaa myös syöttää jotain. Mutta mä en anna sille perkele yhtään valtaa. Mä oikeesti aion tästä lähtien, aina kun tulee joku semmonen, mä yritän, että mene pois piru olkapäältä. Että en mä sua tarvitse tänne, että mulla on tässä kaikki, mitä mä haluan. Ja tosi paljon kiitoksia kannustuksesta. Aina kun mä oon avannut puhelimen ja sieltä on tullut näitä kannustusviestejä. Kiitän. Te olette ollut iso osa apua. Ja koitetaan, tai minä koitan tehdä tästä vähän enemmän valistavamman. Ja sä, joka olit laittanut sen kysymyksen, että mitä ajattelisit, jos en olisi lähtenyt tälle polulle ollenkaan, niin mä varmaan olisin hiihtäjä. Koska mä hiihin pienenä todella paljon. Mulla on hippohiihoista tuolla kaapissa kultamitalleja, todella paljon kultamitalleja. On siellä hopeamitallejakin ja sitten koulujen hiihtokisoista on kultamitalleja ja tällä lailla. Että mä varmaan hiihtäisin. Ja sitten jos olisi ollut tietenkin varaa niin kuin perheellä enemmän, tai siis niin kuin yleensäkin, että jos olet köyhistä olosuhteista, niin ei ne vanhat peltoset enää riitä siinä vaiheessa, kun sä alat kilpailemaan piirimestaruustasolla. Mutta se nyt ei suksien vika ole, vaan ihan oma vika, kun lopetin sen hiihtämisen silloin sen takia, kun hävisin. Olin voittanut liikaa yksinkertaisesti. Mutta toi räppi on semmoinen homma, mitä mä oon kirjoitellut ja aion jatkaa kirjoittelemista nyt ja yritän kirjoitella selvinpäin.
Ja se ei ole helppoa. Olen huomannut sen, että tulee monta kertaa tyhjä paperisyndrooma. Mutta jotta tämä ei menisi liian pitkäksi, kiitoksia kaikille teille. Mä en ala erittelemään teidän nikkejä, mutta olette ollut tosi, tosi kivasti mukana ja 1000 tilaajan spessu. Mutta sitten tämä vasta on spesiaali, kun mä suoritan ton katkon kunnialla loppuun. Rauhaa ja rakkautta. Peace out.